Elikkä terve! Elikkä nyt me jatketaan tätä kuvata ensimmäinen pelivideo yhdessä. Jup. Mistä tää peli nyt tuli? Mortal Kombatista. Ja tää on myös, onks tää sun eka video siellä kanavalla, missä puhut? Ja tää on mun ensimmäinen video tälle kanavalle, missä mä niinku pelivideo, missä mä puhun. Mä oon puhunut niissä mun BO2-videoissa. Games, My Games, Mortal Kombat. Onks sulla Terrariakin? Joo on. Mä oon joskus pelannut sitä mun joukkuealaisella, mutta se ei enää pelaa meidän joukkoa, koska se vaihtoi jengiä. Eli Mortal Kombat 9. Eikä Mortal Kombat, mut Mortal Kombat X:stä kun tulee pelivideot. Elikkä mulla on tän viimeinen päivä toi synttärit ja silloin mä saan Mortal Kombat X ja PS4 ja mun opet tekee sitä. Pelataanks ihan normaalia? Kokeillaanko jossain vaiheessa sitä testioraakia? Joo, mut pelataanks me vastakkain vai? No ihan sama. Pelataan vaan. Okei, pistä pois. Aina mun pitää, helvetti. Ota, panna pois. Mun on pakko. No paina. Ja paina X. Mikkiimy. Wigu wigu. No niin, sitten Oi, Scorpio veti tuolla. 2 ja sit me otetaan versus mode. 1vs1. No niin. Elikkä tosiaan ehdotelkaa mitä pelejä mä pelaan. Tässä olisi BO2. Tässä olisi Rainbow Six Vegas 2. Pystyykö tässä ottaa randomilla? Ja Vegas, eiku siis tää Halo 3. Ja sitten Otetaanko randomilla? joku formulapeli. Oota pikkuhetki. Ja FIFA 15. Muita pelejä mulla ei ole vielä Xboxilla. Otetaan randomilla. Miten voi ottaa? En mä tiedä. Ota, mä otan kyllä ihan... Mä otan Sub-Zero. Sub-Zero. Mä haluan ottaa semmosia, mitä mä en oo kokeillut ikinä. Nyt mä tiedän. Ennen kuin sä otat ton. Tää on ihan best. Smoke. Smokes. Johnny Cage mä en oo kokeillut. Sonny Blade, ei kiitos. Jack Sparaka. Zhang Zung. Gabal. Mä otan Gabalin. Tää on hirveen nopea tyyppi. Elikkä toivottavasti pitää. Mä olen Gabal ja Nisku on toi Smoke. Elikkä mä oon tuolla... Niku on vasemmalla ja mä oon oikealla. Nisku on tuo. Jotain Smoke Fire. Hirveen pärinäs. Ota, ei vielä. Noniin. Elikkä Mä en muista näitä ohjaimia. Ei vittu. Oi. Elikkä mä oon tainnut pelata tätä vähän enemmän kuin sinä, vai onko totta? Joo, oot aika paljon enemmän. Helvetti. Paitsi mä en oo pelannut tätä pitkä aikaa. Että mun pitää taas vähän totutella. Helvetti sun kanssa. Sä vaan niinku tapat mut like boss. Vittu. Vittu, mä päästin vähän. Oi. Ai. Ei kun se on sulla säksärä. No vitsi. Ei, damn it. Feilasit. Joo. Yes. Ei vitsi, mulla Mulla on lähtenyt tuo naamari pois tästä. Niin. En oo ikinä nähnyt Gabalia tästä. Nyt näen. Oi! Mä käysin sen. Feilasit. Siis piti sanoa, että mä feilasin. Nyt mun pitää... Anna mun nyt, ei helvetti, mä ajattelin just tehdä. No. Ei vittu. Olkoon tämmönen aika persilleen tää mun peli nyt. Onks tää mun toinen kerta, kun mä voitan sut? Kun mä oon Joo. pelannut tätä. Kait on jo. Jos mä voitan siis tän. Kyllä sä voitat, koska... Mä otan vähän nopeamman tyypin seuraavaksi. Et lähtee vähän paremmin. No vitsi. Vittu kun mä en oo vielä kertaakaan saanut sulle Yes. tehtyä ton. Venää. Ota paina Super Move List. Super Move List. Elikkä A. Paina Ata. Kato.
Ja sitten siellä on Finnish Moose. Mennään. Sun on pakko vähän niinku tehdä toi. Mitä mä muistan tän? Toi. Katsotaan. Ei. Mä painoin väärän, mä painoin B:tä! Slow. Ei, damn. Otetaanks... Sä nyt. Joo. Okei, eli tästä videosta on mennyt kuinka paljon on katossa sieltä? 5 minuuttia. Otetaan vielä toinen matsi. Johnny K. Reptile. Toi on vitsin vähän syö, kun sillä tulee noit tosta. Ei kuoks toi? Ei kun... Baraka on mun Toi mielestä. menee jo Baraka. Toi on, joku voi olla näkymätön. No niin. Johnny Cage. Fight. Mä tiedän tällä yhden liikkeen, joka on niin nopea. Oota, hemmetti! Sä vaan pompit vittu laika vastuun. No kun en mä... Mä vaan rämpytän näitä kaikkia. No vitsi. Tyyppi tekee toi jalkaitu mulle. Ei vittu sä teet tuolla. Tää on hyvä. Mutta kun mä en oo vielä... Helvetti, come on! Aina mulle nyt, että mä saan tehdä ton R1-liikkeen. Yes! Tiedätkö mä kuinka painot, että mulla on aina se vauhti. Sinne lähti se poika. Ei lähtenytkään ihan vielä. Vittu luuleksä, että mä oon vielä lähtenyt? Jessu! Mä just testin. Mä tiesin, että sä vedät sen kohta mulle. Helvetti. Johnny Cage. Johnny Kakku. Johnny Kakka. Helvetti, kun sä vaan... Vittu, pompittaa sitten vittu aika bass. No, lopeta! Kiitos vihdoin. Mä en oo vielä pois. Mikä on like a bass. Vittu, kun mun piti just tehdä toi sulle. Ei jos pitänyt antaa yhtään tilaa. Tehdä sä saat tehtyä jonkun tollasen. Vitsi. Yes. Mikä roundi? Hell yeah. Fight! Ei vittu. Tu. Vittu. Vittu. Helvetti taas, saatana. Vittu. Ei! Lopeta! Lopeta! Senkin hyppiä. Vittu, kun mähän sanon... Ei vittu, kun sä et voita mua. Sä et vittu voita mua. Vittu, sä et voi... Of course. Of course you did that. Yes! Helvetti. Move list. Eiks tällä oo sellaisia? Enter attacks. Attack specials. Finish moves. No mitä mä tämmösen voi muistaa? Toi. Tin. Toi. Joo, mä muistan. Okei, eli tin. Miten mä tän muistan? Oota, pitää mennä lähelle. Taisit olla vähän liian lähellä, kun sä painat tota aina. Voi olla. Hyi helvetti. En oo ennen nähnyt, kun sä oot tehnyt tota. Sä ottaa nyt kielellä sitä kameraa lähemmäs. Pitäisköhän tää video 9 minuuttia? Okei, no me otetaan vielä toinen osa. Moro!